Joo, kato, ei, mitä vittua tämmöttä tekee? Helvetin sähkölaitos, nyt on oma generaattori, vittu. Ei ole lasku paljon myöhässä. 12.1.2015, eihän se vittu mitään. Pientä juttua saatana tulee. Ei vittu, joku Tampereen sähkö vittu laitos. Ei mitään vittua tämmöttä tekee. 12.1. vittu viiten numero. Viiten numero nyt on oikein. Noin. Se oli siinä. Näin kuvia tunnelmia. Sähkölaitos toimii! Se on monta laskua, katsokaa. Mitä hyvin toimii elämä. Ei tunnu missään.